pannaan startaten. Tervetuloa pulloon. Minä olin nuorempana tosi geneerinen, semmonen niinku ysärityttö. Minä pelasin Tietsikalla pääasiassa erilaisia tytöille suunnattuja pelejä ja sitten minä pelasin pleikkarilla kaikenlaisia tasohyppelyitä laajasta laittaa. Minun 2 ultimaattista lempparipeliä ala-asteen alussa oli ehdottomasti Timon kummitusjahti ja Manu ja Matti ja Herravarjon kosto. Näitä Manu ja Matti-pelejä oli minun mielestä tosi monta erilaista, mutta tämä Herravarjon kosto oli se minun niinku ultimaattinen lemppari. Tämä video kertoo otsikkonsa mukaisesti niistä iänistä, jotka on jäänyt minulle 90-luvulta ja 2000-luvun alusta erityisesti mieleen. Ja minä haluan jakaa ne teidän kanssa. Me oon aikaisemminkin tehnyt tämmöisiä videoita, jotka on käsitellyt ihan hillittömiä nostalgiapärinöitä. Ja jos et ole vielä näitä kahta käynyt tsekkaamassa, niin suosittelen kyllä ehdottomasti, että käyt kahtomassa. Ysärityttönä me muistelen suurella lämmöllä näitä kaikkia Tietsikka-pelejä. Eka luokka. Ja siis Muumipelien hienoutta, sitä ei voi ikinä aliarvioida, koska Muumipelit oli parasta ikinä. Jossain vaiheessa tapahtui jotain jännää ja meillä löysin internetin syövereistä tällaisen pelin kuin Taistelevat muumit. Tää oli niinku semmonen oikein rebel badass peli, mitä pelasi kaikki semmoset kovimmat tyypit, jotka tykkäs kauhupeleistä. Tää oli niin hieno. Näihin aikoihin, kun minä olin nuori, niin tietokoneen grafiikathan ei todellakaan ollut mitään HD:ta nähnytkään, eikä mitään tonni 80 sikulle tiettykään siihen aikaan, vaan nämä pelit oli tämmöistä todellista pikselimössöä, ainakin näin niin kuin nykysilmillä katsottuna, mutta siihen aikaan se ei tuntunut yhtään semmoiselta mitenkään huonolaatuiselta, vaan kaikki tämmöiset ysäri-pikselipelitkin, ne oli ihan törkeen siistejä, kun semmoisia ylipäätään edes oli. Ysäri indie-peleissä oli kanssa jotain tosi hienoa, ne oli niinku päräyttävän siistejä. Niitä sai kaupan päällisenä aina jostain esimerkiksi kaupoista tai muropaketeista. Ja sitten oli niinku tämmösiä kunnon helmiä niinku Invataksi. Pleikkarilla minä hakkasin enimmäkseen näitä muutamaa tasohyppelyä niinku 247. Nokian 330 oli kyllä ysärillä semmonen vekotin ja on kyllä edelleenkin, että silloin se on hakata vaikka nauloja. Kokkelkaapa iPhonella samaa kestääkö halottua, että ei. Anyway, vanhojen puhelinten soittoäänet on sellaisia, jotka on jäänyt varmasti joka ikiselle mieleen, erityisesti tää Nokian klassikkotunnari. Minä muistan kuitenkin erityisen elävästi sen, kun minä sain mun ihan ensimmäisen puhelimen, jossa oli polyfoniset soittoäänet ja värinäyttö. Tää soittoääni oli tajuttoman pitkään minun soittoäänen puhelimessa, kunnes minä tajusin, että Buumi.netistä pystyi ostamaan niitä todella hienon kuuluisia polyfonisia soittoääniä myös niinku tämmöisistä tunnetuimmista kappaleista. Edellisessä Ysäri-videossa minä mainihin sellaisen Ysäri-mainoksen kuin Sportslace, mutta sen lisäksi mulla on jäänyt pari muutakin mainosta silleen tosi syvälle tänne mielen sopukoihin. Nimittäin Nami Nami-mainos. Nami. Onks näitä vanukkaita enää myynnissä? Ei varmaan. Ja sen lisäksi Kelloksin mainokset. Oot sä jo maistanut puhuvia muroja? Nyt minä haluaisin pyytää yleisöltä kättä ylös. Kuinka moni teistä oli osallisena kirjakerhossa nuorempana? Nimittäin Pollux-klubissa tai Sisters-klubissa tai Merkurius-kirjakerhossa. Näistä kirjakerhoista sai 90-luvulla kaikista siisteimpiä kirjoja ja niihin aikaan myös kaikista siisteimpiä oheistavaroita, nimittäin puhallettavia ilmatuoleja ja kännyköille tarkoitettuja puhallettavia ilmatuoleja. Minä itse rakastin kaikista eniten kuitenkin Merkurius-kirjakerhoa ja sieltä saatavia VHS-kasetteja plus pelejä. Siihen aikaan romppuja sai myös tilattua kirjakerhoista. Tää VHS-tunnari. Siis mies on niin hyvät pärinät tosta. Sitten koska me ollaan menossa jo loppua kohti näiden äänien suhteen, me haluan kaivaa kaapista vielä yhden nostalgia äänien aarteen. Kaunista. Emme vielä tähänkään päivän mennessä tiedä, mitä me hyödyn siitä, että me saa soittaa nokkahullulle jotain tommosta.
Tää ei oo edes se perinteisin nokkahuilu. Ysäribiisejä vois luetella tähän ihan valehtelematta. Spicerista lähtien vaikka 700 kappaletta, mutta koska mä haluan tässä mainita vaan yhden ainuun sen tanssiliikkeiden takia, niin sanotaanko, että näitä moveseja ei näitä voi unohtaa. Toivottavasti se ei saa tästä videosta sellaiset ysäripärinät päälle niin kuin meikä. Musta on ihan sikka kiva tehdä tällaisia videoita. Ja me nähdään tuttuun tapaan sitten seuraavalla videolla. Kiitos kun katsoit. Heippa!